Lippujen trokaaminen on Lippupisteen toimitusjohtaja Ari Palhamon mukaan imago-ongelma koko toimialalle. Se on imago-uhka koko tälle toimialalle. Niistä ei hyödy verottaja, ei teoston kautta, siis ei kukaan, tekijänoikeudet, ei artistit, ei kukaan. Eli se on niin puhtaasti niin harmaata tai pimeätä markkinaa ja se on niin koko toimialan niin tavallaan yhteinen ongelma. Kuluttajalle lippujen trokaaminen aiheuttaa ongelmia päästä suosittuihin tapahtumiin, koska ammattimaisesti toimivat trokarit vievät liput kuluttajan nenän edestä. Piti mennä katsomaan tuossa elokuussa Arsenal Manchester City-ottelua Stadikalle ja se hommahan meni niin, että siinä oltiin aamusti heti kärkkymässä lippuja ja lippuja ei saatu, otti päähän. Siinä sitten mentiin katsomaan ihan läpällä, että olisiko niitä netissä. No siellähän ne myivät niitä huutonetissä sitten ihan yli hintaa. Tiketin toimitusjohtaja Mirva Merimaa kuitenkin muistuttaa, ettei keinoja trokaamisen vähentämiseksi juuri ole. Ainut tapa, mitä tavallaan tällä hetkellä tunnetaan, millä tavalla kitketään, niin on se, että liput pitäisi nimetä sille henkilökohtaiselle asiakkaalle, joka sitten tuottaa taas muita ongelmia. Eli silloin sitä trokausta ei tapahdu, koska se lipun jälleenmyynti on mahdotonta. Trokaamisen laillisuus estää todelliset puuttumiskeinot. Palhamon mukaan verottajan pitäisi kuitenkin tarttua toimeen. Se, kenen tähän pitäisi puuttua, on verottaja, koska tässähän käydään aidosti pimeätä kauppaa ja nämä pimeät kauppiaat, jotka lippuja trokaa, niin tuo huutonetissä ei niistä kuule yksikään veroja maksa.